Okei. Tullaan tulossa Manhattanin systeemiin. Ja jatkavassa tätä pääjuonta eteenpäin. Mä en sitä koko pilveä saanut tutkittua, siellä pyöri niin paljon vihollisia joka puolella, että mitä helvettiä? Okei, tossa on hyvä esimerkki, mitä tapahtuu, jos ajaa liian lähelle planeetan pintaa. Joskus nämä niin pelin tyypitkin sortuu tommosiin pikku mokiin ja räjäyttelee itsensä vähän palasiksi. Kuitenkin mä pyörin siellä sen verran aikaa, että mä räiskin vähän vihollisia alas niin, ja niin päin pois. Sain sieltä itselleni sit vähän ohjussysteemi, kun räiski ohjuksi, ja sit mä sain itselleni sieltä uuden aseen tähän alukseen, joka on paljon tehokkaampi kuin mun aikaisemmat. Mutta nyt on hyvä jatkaa tämän juonen parissa taas. Ja ennen kuin tehdään mitään, niin voisi periaatteessa käydä kattoon, että oliko täällä mitään parempia aluksia myynnissä. Jos joku parempi versio tästä mun entisestä purtilasta näyttäisi olevan. Siinä. Tää on se alus, mitä mä niin kuin itselleni haluan tällä hetkellä. Vai? Se on vähän parempi kuin tää mun nykyinen Starflyer, vai mikä tää? Voisin niinkin ottaa tänkin. Se olisi enemmän asepaikkoja ja niin päin pois, mutta jostain syystä tää voi vaan oikein, tää alus on vaan semmonen niinku, se ei oo hyvä mun mielestäni. Mut kuitenkin mun täytyy kerätä enemmän rahaa, että mä saan ton paremman version tästä mun nykyisestä aluksestani. Good to see you again, Trent. Well, now that we're all here, the LSF has an important mission for you. Are you interested? Mm-hmm. Yep. Yeah, sounds good. All right, here are the details. The LSF has got a line on a smuggler who's been moving artifacts in and out of Liberty space. What sort of artifacts? Alien. They're very old and fetch a huge price among collectors as high art. Liberty purposely monitors and restricts their trade. But the LSF is about to ban them altogether under orders of the President. Can I finish, please? Okay. This smuggler's name is Sean Ashcroft. He's been under investigation for a while. Now we have information that he's going to try and move a shipment into New York through the Colorado Gate. We want him. Your job is to stop the convoy before it reaches New York and bring him in for interrogation. Now he's probably got help, so be careful. I'm uploading the access code to the Colorado Gate into your neuronet now. I'll also have a scanner and tractor beam installed in your ship. Wait. Tell him about the bonus. What about the bonus? I've got the access codes to the rest of the Liberty Gates. You can have them once you deliver Ashcroft. Really? Really. Trent, I've got a pit stop to make. I'll see you in space. Eli tämän tehtävän jälkeen pääsee vähän vapaammin lenteleen ympäri niin kuin Sirius-systeemiin. Ja se tarkoittaa, että päästään toisiin alpaikkoihin. Niin kuin tähtijärjestelmiin. Ja se on aina hyvä juttu, koska sillä saa kerättyä itselleen parempia avaruusaluksia talteen telakoilta ja parempia aseita ja varusteita ja niin päin pois. You think you're safe, but you're not. What are you talking about? What do you think happened on Freeport 7, hmm? It was blown to dust, like my ship, my ore ship, and my million credits that, by the way, you still owe me. Easy come, easy go. No. We had a deal. A deal that died with the station. Oh, that all seems so long ago now. Doesn't matter anyway. They want us all dead. Who wants us all dead? Men, government men, you know. They'll find the manifest. They'll know who was there. They're already after me. Yeah. But I'm smart. I escaped from medical. Wait, you what? You escaped? You had to. They came for me, Trent. Because of what I saw on the station. I saw what did this to us. To me. There were these ships. But
They weren't there. They weren't... Monaghan, you're not making sense. You don't understand. They know me now. I'm not safe here anymore. None of us are. Trent, we gotta get off Manhattan. I... Hell. Hey, wait, Lonigan! Sori, mun oli pakko tehdä joku typerä ääniefekti. Wake up. Whoa. Tän kohdan mä muistan siitä. You look terrible. Are you all right? I don't know. What happened to you? Silloin, two men, they jumped me. Oh. Silloin, my chest. Kun... Where's Lonigan? Lonigan? Who's Lonigan? They must have taken him. Trent, pull yourself together. Remember Ashcroft and the mission. Yeah, you'll be fine. Come on, Trent. We got work to do. Are you sure you're up for this? I'll be fine. Then I'll see you when you get back. Good hunting. Niin tämän kohdan mä muistan silloin kun mulla oli toi se mun vähän tehottomampi tietokone silloin, kun tää peli ilmestyi, eikä se jaksanut kunnolla pyörittää tätä niin kuin, tai siis ihan täydellisesti pyörittää tätä. Niin noi animaatiot ei oikein mennyt äänien kanssa yksin näissä välianimaatioissa. Mä tiedän mikä takia mä sen halusin sanoa. Tuli vaan semmonen fiilis, että täytyy kertoa se. Ja tolla jätkellä tuolla ylhäällä, niin sillä oli kädessään semmoinen artifakti, mitä noi Libertyn poliisit etti. Ja nyt päästään viimeinkin lähteen pois täältä ja toisen juonitehtävän pariin. Muistaakseni tää ei ollut mitenkään erityisen hankala, että piti vaan skannata aluksia tuo Colorado-systeemistä. Ja sen jälkeen vähän räiski. I was starting to wonder if you are really okay. You are okay, aren't you? Yeah, I'm fine. Good. So what was going on down there? Who's Lonigan? I met him on Freeport 7. We just signed a deal when the station was attacked. He was injured and has been in medical ever since. I've been waiting for him to recover to get my money back. And? What did he say? Nothing about the money. He said he escaped from medical and the people were after him. I thought he'd lost it, but then these two guys appeared and shot him. Maybe he wasn't just paranoid. I'm never getting paid. Goodbye, million credits. Hold on, we're almost at the trade lane. Our flight path takes us right past Fort Bush and straight onto the Colorado gate. You first, Trenton. Doc. Activation sequence completed. Lane jump initiated. Hittoko? Mitä mä voin sanoa? Mä muistan enää. No ei kai se mitään kovin tärkeetä ollut. Mitäs miten tää näyttää tämän? It's only a short run from here to the Colorado gate. Let's go. Päästään Colorado-systeemiin täältä. Doc. Activation sequence completed. Lane jump initiated. Ever since the attack on Schultzky, the Navy has moved heavy battleships to all jump gates. Every ship going in or out of the New York system is being scanned. This is jump gate control on Battleship Unity. Please identify yourselves. Over. Unity, this is Patrol Gamma 6 on special LSF assignment. Requesting permission to jump to Colorado. Over. Patrol Gamma 6, you're clear to proceed. Over. Roger that. Gamma 6 out. That wasn't too bad. Joskus näissä hyppyporteissa on hirveä jonoja. Jotain niin viisikin alusta peräkkäin menossa, sit siinä joutuu jonossa odottaa. Siitä pystyy oikaiseen, jos osaa ajoittaa ton niin kun, mikä vitun dockingin sen kanssa, niin kun oikealla tavalla. System jump successful. All systems show green. Ja oikeassa kohtaa. Take up position near the trade lane. This is Junie. Ashcroft has been sighted in the Kepler system. We don't know which way he's going, but it looks like he's coming straight at you.
Keep your eyes open. Over. Acknowledged. Trent, we have to scan every ship that's coming through. Fly to the waypoint and take up position. Good. Cut your engines. We'll wait here. King, Ashcroft's convoy just entered Colorado. We've set up a trap for him at Pueblo Station. Stay where you are and make sure that none of his men get away. Over. Roger. Trent, stay sharp.